Joo, homma eesti nyt vähän. Sain tuohon pumppusen Stefan. Stefani sain tuon ajopumpun kassaan ja sitten tuohon tein tähän akselin päähän nyt tuommoisen niinku pitkän mutterin tavalla, niin sitten jos siitä haluan vaan akkukoneella pyörittää tätä pumppupakettia, jos se onnistuu. Ja nyt on tuossa äsken laitoin tuon pumppujen levyn kiinni tuonne vaihelaatikkon massalla ja nyt on molempien pumppujen takana paperitiivisteet ja massa sen molemmin puolin, että ne oli aikaisemmin vain paperitiivisteellä. Ja sitten tuo alakotelon kanssa äsken laitoin massalla kiinni, niin saapi nyt kuiva. Sitten varmaan laittan nuo ketjun öljyt tuonne sisälle ja katsoa, että vuottaako se tuosta. Jos ei vuoda, niin sitten laittaa tuo yläkoppa massalla kiinni ja ruveta koppia pikkuhiljaa tarjomaan lähemmäs. Jotenkin nihkeä homma, kun joutuu noiden massojen kanssa laittamaan nuo kiinni, että ne ei vuotaisi. Silti on vähän semmoinen niin kuin hoppu sitten, kun se massa levittää. Tuossakin levitin yhtä aikaa niin kuin pumppujen taakse tiivistet massalla. Ja sitten tuo itse levy, missä pumput kiinni, niin samaan aikaan massalla kiinni tuonne vaihelaatikkoon. Ja kaikki yrittäessä saa mahdollisimman nopeasti niin kuin poltit menemään ja tiukaksi, että se massa ei kerkeä kovettu. Sellainen hötky päälle. Alkaa jo iltakin hämärtämään tässä, niin kyllähän tämä tälle illalle välti. Joo, nyt se olisi konetta sen verran nipussa, että pitäisi käynnistys onnistua ja pumppujen taas pyöri. Tuo on vähän pahasti enttelevä ilma, kun ukkonen jyskää ulkona, että en tiedä, onko se merkki, mutta kokeillaan. Pumput pyöri. Katso, onko öljyvuotoja. Nyt on tein tuon reijän tuohon kopin lattiaan, niin näkyy tuo akseli, kun se pyörii tuossa jalakojen välissä. Ja siihen tehdään vaan kunnon suojalätkä, niin ei ammu jaloille, jos se joskus piettää taas lähteä kävelemään. Ei ainakaan vielä näy. Kokeillaan uudestaan, lähtekö ne aisot nousemaan. Kyllähän ne pumput pyörisivät. Ei ole vielä tuo lattia paikalla, niin ei pysty ajamaan. Polin puuttuu, kun ajattelin vähän katella taas ensin, että miten hommat pyörii. Toistaiseksi näyttää hyvältä. Pitää jatkaa kassaaminen loppuun tuossa lattia paikalleen. Ja pakoputki ja takaraavat, ei siinä oikein sitten paljon muuta puutukkaan. Nyt on kone taas kasassa.
laitoin nuokin tyyppikilvet, eli se on kuormaajan tyyppikilpi. Ja sitten tänne laitoin tuon konnen eli joutren tyyppikilven ja tuolle puolelle vaihdoin uuden peilin, kun se oli rikki. Sitten kynnys. Raavat laitoin tuohon, niin ei kuluu maalipinta. Ja tuohon nyt tein tuommoisen väliaikaisen pulttauksen, sattui tuommoinen pala olemaan, niin ei ihan jaloille tule tuo akseli tuolta. Onko vielä ne öljy, missä on? Vähän tuo veto tuntuu ovolta, ei oikein niinku vielä kule, että liekkö ilmaa. Ja sillä pitäisi kyllä tuossa ajopuolessa olla ilmaa yhtä, kun se no pumppu tietysti on tyhjä. Suottaa niinku olla ilmaa vielä siellä, että pitää ehkä ajella sillä vaan nyt varovasti. Katsotaan läkkyvetellä mitään vuotoja. Ennen kuin pumpu kohdalta. Ja toistaiseksi tässä toimintakunnassa katsotaan, miten se siitä sitten pelitti. Joo, Pati, joo. Tosiaan tuossa viime pätkässä ajettiin jo koneella, kun se saatti nippu. Ja oli vähän huono kulkemaa. Hittaasti sen niin kuin sain tähän ja ajattelin, että siellä on vielä niin kuin ilman järjestelmässä, että ok. Ajelin sen jälkeen sitten vähän lisää tuossa, niin se huononi ja ei kulkenut enää ollenkaan. Sitten täytin pumpun tuossa öljyllä ja katsoin, että varmasti niin kuin pitäisi öljy tulla ja laitoin lisää nestettä säiliin, että on niin kuin pumppu on tason alapuolella ja että pitäisi olla niin kuin kaikki ok. Ja ei kun vaan niin kuin tosi huonosti ja ajoin tähän hallisen. Ja just tuli tuon kynnyksen yli, että niin vähän oli voimaa. Ja aivan jäätävä meteli. Sitten tähän nostin pukkien päälle ja ajelin noppelee hittala eteen taakse ja tuohon laitoin mikä on se lenkki tavallaan A ja B linjan välillä, niin toisen tuluppasi ja toisessa se hanaan, niin laitoin tämän läpinäkyvän letkun niin kuin menemään tankkiin ja avasin pikkusen sitä hanaa. Ja taas ajelin, niin tuossa näkyykin videolla, miten sieltä niin kuin ilma tulee aika paljon. Ei oikein toimi ja
olevinnansa niin kuin ilmattu sen aika hyvin, että ennen hirveästi tullut ja vähän niin kuin tuntui, että veto parani ja taas vähän aikaa eestaas ja kun ääni vaan lisääntyi ja voima häviää ja siinä tuli sitten jo mieleen, että laitanko mä nyt väärinpäin silti sen pumpun pyörimissuunnan, kun ei tullut valokuvaa otettua ja onhan varmasti hanaa auki ja että mikä siinä niin kuin on voinut muuttua tuossa, kun en periaatteessa koskenut mihinkään. Ja kaikenlaista tuossa yrittelin vähän aina, mikä tuli mieleen. Ja nyt siellä on sitten tuossa äsken niin hermo meni, että ei tämä nyt niin kuin selvi. Mä otin pumpun nyt niin kuin ajopuolen pumpun irti. Tästä niin kuin sain tuon yläkopan tuon verran, että pääsi tuohon rattaan estattamaan pultin pois ja vänkäsin pumpun pois. Ja pumppu on nyt täällä pöydällä. Ensin katsoin, että eihän näissä ole mitään, onko täällä joku venttiili, mutta täällä on varoventti. Tämän esipumpun painenventtiili on niin kuin tällä puolella, minkä katoinkin jo aikaisemmin, tämä on vaan tuluppa. Ja oli levy oikein päin, mutta syyllinen löytyi. Tuokin minulle tuli mieleen, että ettei sillä vaan ole tuo tappi mennyt poikki, mikä pyörittää tätä pumppua, esipumppua, ja poikkihan se on. Eli siellä ei ole tämä pyörinyt ollenkaan, niin se ei ole niin kuin pumpannut tänne sitä öljyä. Tuossa näkyvää metallisilippu tuossa kanssa. Pienten metallin mujua, niin se on se tappikatken. On kyllä en tiedä, siis pakkohan se on ollut katkennut jo aikaisemmin. Tai sitten se on niinku, en tiedä. Tuli mieleen tuo nimittäin, kun katsoin ohjekirjan, sen luki, että aina kun pumppu avattaa, niin tuo tappi pitäisi vaihtaa. Kun se alkoi olla vähän niin kuin oire, että ei ole öljyä ja ilmaa, josta reppii. Mutta tätä öljyä vaan ei ole. Niin. No, onneksi löytyi syyllinen. Tää katsoa, saisiko tuon tapin mistä ja melkein ehkä purkka tuo pumppu nyt pöydälle ja katsoa, onko sillä mujua. Mujua tuolla pumpun sisällä ja onko sillä mitään tapahtunut. Kyllä me tässä sanoa, että nämä sattuu peräkkäin nämä kaikki epäonnen hetket. Ensin se akseli, sitten pumppu ja nyt tässä yöllä tämmöinen pikkunen öljyvuoto. Eli eilenhän me tuon pumpun tuosta otin pois. Ja tuossa näkyy tuo iso letkulähtö, mikä tulee tuolta tankilta. Niin. Tämmöisiä tilanteita varten me tuon hanan tähän niin kuin laito, että sapi vänttää hanat kiinni ja ei tule niin kuin öljyt pois, mutta tuosta kun katsottaa öljyn pintaa, se eilen oli jossain tuolla main. Eiköhän tuolta joku parikymmentä litraa ole tullut tavaraa yö aikana pihan. Ei säätänä. Onneksi mulla tuo astia oli tuolla alla. Tuohan on tullut piripintta ja sittenhän se on valunut siitä, mutta sentään tuon astian verran niin kuin jäi menemättä lattiaan ja sieltä se kaivon valuu sitten kanssa. Tässä on pieni kaivon puhdistusoperaatio menössä nyt. Se on pytty jo yli puolillaan semmoista öljypaskavettä tuossa pumppan pinnalta ja öljyimmeytysmatolla sitten kanssa tuosta imeen pois. Onneksi on öljykaivo hallissa. Joten nyt tähän niin kuin kaikki tähän samaan putkeen, niin vähän rupeaa jo syleettämään tämä homma pikkuhiljaa.
Tämä varmaan kahto huomenna vähän paremmalla motivaatiolla. Tämä päivä tässä vähän siivot. Tämä on tämä harrastaminen välillä vähän tämmöistä. Välillä vähän koettelin, mutta eiköhän tästä selvitä. Joo, otin tuon pumpun tuossa auki. Auki ihan kaikki. Kaikki pois kotelosta. Akseleita myöten tuossa ja kyllä sieltä aika paljon noita paloja niin kuin löytyi. Et ihan oikea ratkaisu oli purkka tää. En tiedä, onko se tuo laakeri ottanut osumaa. Onko sinne väliin mennyt. Tässä ei hirvetä niin kuin uria näy. On sitä jotta niin kuin läpi mennyt, on siellä niin kuin jälkiä. Jälkiä kyllä. Mutta. Enköhän meitä vaan puhista ja laita kassa ja testata, miten se toimii. Joo, siinä olisi pumppu taas kasattu. Nyt pitäisi tuonne koneessa ja se jotenkin saa aika painava möykky ja nyt joutuu tuolta kopin lattian kautta se sinne pujottamaan. En nyt kuvannut tätä silloin aikaisemminhan mä oon jo näyttänyt, miten tämä kumpuri ja laiton nuo tuon kääntölevyn ne tapit silloin jo. Nyt mitä uutta, niin tätä puolta en muistaakseni silloin avannut ollenkaan, että nyt tässähän se on se kotelon täyttöpumppu, Sarge Pump, mikä niin kuin täyttää tämän järjestelmän, kun täältä tulee niin kuin hukkavuotoja kotelon ja joka ikisestä vetomoottorista tulee kanssa kotelonvuotoja. Niin tämä tavallaan täyttää sen määrän. Muutenhan tämä on suljettu järjestelmä, eli täältä ei niin kuin, periaatteessa öljy niin kuin tankkiin mene ollenkaan, että se sama öljy kiertää. Et se on vaan tuo kotelovuoto, mikä niin kuin sitten tämän päässä oleva se esipumppu täyttää, että sehän on niin kuin tosi pieni. Se on semmoinen 10% tämän mäntäpumpun tilavuudesta niin tuo. Se ei tosiaan silloin pyörinyt, siltä se pinni poikki. Niin se ei sen takia, se tyhjeni öljystä tämä järjestelmä aika äkkiä ei toiminut. Että nyt se on laitettu ja pyörii ja tämä pitää aina muistaa katsoa, että tämä on niin kuin oikein päin. Tämä nyt on periaatteessa, tuolla näkyy niin kuin nuoli. Eli tämä on nyt LH, eli left hand drive. Eli tätä pitää nyt pyörittää niin kuin vastapäivään, että tämä toimii. Jos sen haluaisi, että se pyörii toisinpäin tämä pumppu, niin nämä 4 pulttia irti ja tämä pyöräytetään vaan tässä 180 astetta toisinpäin, niin silloin se toimii niin kuin myötäpäivään kiertävänä pumppuna. Et muutenhan tässä ei sinällä mitään, mutta tämä on varmasti tämän koneen niin kuin kallein yksittäinen osa. Tai jos näitä niin kuin jos tässä saisi, niin se olisi varmaan niin kuin useamman tonnin tämä pelkkä pumppu. Korjaussarjoja näyttäisi ehkä jos alipapasta saavan vielä, että katsottanut miten se toimii, että nuo männät mitkä siellä on, niin niissä on jonkun verran jälkiä. En muista oliko ne viimeksi jo, pitäisi katsoa kuvamateriaalia. Onko ne tullut, niin kuin, onko siellä mennyt joku läpi vai onko tuo kavitaatio ollut, nyt kun se ilman öljyä vähän yritti tuossa käydä. Vai mikä, mutta testata nyt, miten se toimii. Olisi mukava, kun olisi testipenkki, niin voisi testata nyt, että antaako se painetta ja toimiiko se ja mitään muuta. Kun aika työläs on niin kuin saada se tuonne koneessa ja testata. Ja sitten jos ei toimi, niin purkka pois, mutta sehän on periaatteessa vaan aika, että siihen ei mene nyt rahaa tällä hetkellä, niin
heitetään pumppu takaisin ja pistetään sormet ristiin, että joko se nyt ruppesi toimimaan. Tässä on ollut vähän näitä vastoinkäymisiä nyt tämän vehkeen kanssa. Monta putkea, niin alkaa jo tympimään vähän. No niin, pumppu on takaisin paikallaan. Tosissaan tuolla ketjutaljalla sen laskin tuolta, niin se pysyy niin kuin se paino tuossa. Ei sitä muuten mitenkään yksinäisten täältä tuosta välistä käsi tuonne. Ja samalla pyörittää tuolta tuota moottori, että se kiilaura osuu kohdalle ja pumppu muljahtaa paikalle. Ja samalla vielä piti tuo syöttöletku tuolta yrittää, niin se vastusti siinä. Niin aikamoinen homma, mutta vielä isompi homma oikeastaan oli tämän tuota ruuvun vastaisena on niin tuolla välissä pitkällä jatkovarrella tuolta yläkautta nuoja, mikä vähän mistä erilaisella avaimella ja massa yrittää laittaa tuonne väliin, vanhoja en ottanut pois, niin luultavasti vuottaa tuosta välistä, mutta tuota, tällä hetkellä aivan sama, kunhan pääsen testaamaan, että toimiiko se pumppu. Jos tuolta joku itkö, niin se nyt ei ole kovin iso se vuoto, koska se on vaan se ketjuöljy, mikä roiskuu, niin nyt pitäisi vielä tuolta tuo välistä laittaa tuo ajopolkimen vaijeri tuohon kiinni. Sitten vielä täytän tuon pumpun nyt öljyllä tuosta kotelovuodosta ja sitten laitan tankkiletkun ja nuoletkut tuohon paikalle ja kahta, että kaikki on nyt niin kuin pitäisi ollakin. Akku paikalle, hana auki ja katta tässä yksi 20 litraa öljyä lisää tuonne, että saadaan vähän taso nousemaan ylemmäs. Saa varmasti pumput nyt öljyä. Mutta katsotaan tähän kohta sitten, kun on taas käynnistyshetket, että miten käy. No niin. Nyt olisi pumppu paikallaan ja kaikki tykötarpeet kiinni, mitä on. 20 litraa laitoin lisää öljyäkin säiliö, että nyt on pinta tarpeeksi ylhäällä. Kone on nyt tunkattu ylös. Joka rengas pyörii vapaasti. Niin. Pitää käynnistää ja vähän kuulostella nyt, että miltä siellä kuulostaa ja ruveta pikkuhiljaa ajamaan tätä ilmoja ulos sitten tuosta ajopiiristä. Jospa se nyt toimisi. Mä otan tähän ovin, ei savu käy siliin. Joo, nyt me ollaan tuossa tuo painemittari tuossa charge-pumpussa, eli mikä se on se esipumpussa. Sen pitäisi ilmeisesti olla jotta 5 ja 10 paarin väliin, niin kuin semmoinen. Mutta se on tietysti isolla kierroksella, että katsotaan nyt mitä se, sanooko se ylipäätään sen mitte tuosta nyt. Vähän päälle 5 paaria on niin kuin nyt. Eli nyt se toimii se pumppu. 5 baaria tällä hetkellä. 5, melkein 6. Joo, eli siellä on nyt aika lähelle se oikea, mikä pitää olla, niin se on ihan hyvä. Pitää varmaan laskea alas ja kahta, tuota, vieläkö se huuttaa. Huuttaa niin kuin silloin viimeksi.
vai onko meille tullut tehot takaisin? Sillä vielä jonkun verran ilmaa, mutta jos se sieltä poistuu. No niin, katsotaan miten se nyt liikkuu. Säädöt pohjillaan, kun hiippi taaksepäin. Muuten tuntuu kyllä aika hyvältä. Kyllähän tuo niinku tuntuis niinku paljon paremmin toimii kuin viimeksi. Eli on voimaa ihan eri tavalla, että vähän vielä tuo kurnahteleva ääni ärsyttää, kun sitä ei ollut siinä välillä, mutta pitää nyt ajella, että jos siellä on vielä kuitenkin ilmat, se ei ole kaikki, kun ei se pääse kun tuolta kotelovuodon kautta se ilma niinku poistumaan, niin pitää nyt vaan ajella ja nyt on siinä vähän aikaa taas mennä ajellessa, niin kuin luotto löytyy konnessa. Mutta nyt jätän tältä päivältä jätän tämän tähän, että voi hyvillä mielin lähteä tuonne kansainväliselle markkinoille käymään vähän evästelemässä ja lopetetaan myös tämä video tähän. Tämä on ollut tämän aika pitkän aikavälin pätkä, koska ei ollut tietoa, että mitä tähän tulee. Luoja tietää, mitä seuraavalla videolla tapahtuu. Ei kun moro.